Nyt kun kevät on päässyt taas oikein todenteolla käyntiin, niin valitettavasti myös meidän kutsumattomat vieraat, eli puutiaiset, on lähteneet liikkeelle. Nyt viime kesänä oli kesä-heinäkuussa sellainen tilanne, että näiden kovien helteiden aikana puutiaiset ei oikein pystyneet päiväsaikaan olemaan aktiivisina, mistä tuli ehkä ihmisille sellainen kuva, että puutiaisten määrät on nyt yhtäkkiä laskeneet. Näin ei valitettavasti kuitenkaan ole, vaan kyse oli lähinnä siitä, että nämä puutiaiset odotti otollisempia aikoja ja lähtivätkin sitten elo-syyskuussa oikein massoittain liikkeelle, kun säät vähän viileni. Eli puutiaismäärien suhteen on tänä kesänä odotettavissa oikeastaan samanlaista kuin viime kesinäkin. Eli puutiaisia on etenkin täällä Etelä-Suomessa paikoitellen hyvin runsaastikin. Tämän takia onkin tärkeää, että ihmiset muistaa ulkoilun jälkeen tehdä näitä puutiaissyynejä, sillä tämä puutiaisen nopea poistaminen iholta on tehokkain keino ehkäistä borrelioositartuntoja.